Tänään 3 tämmöistä myytinomaista, hirveän tärkeää aihetta lihaskasvun kannalta. Ja nää, jos te saatte jollain tapaa sinne harjoitteluun ohjelmoitua tai sisällytettyä, homo luistis. Sitten niinku kehittyy vai? No nää olisi aika tärkeitä juttuja. Tai sanotaanko näin, että ilman näitä se kehitys on hyvin kaukana optimaalisesti. On mahdollista kehittyä ilman näitä, mutta jos nämä on siellä mukana, niin se on hirveän paljon parempaa se kehitys. Se on ihan varma. Voidaanko olla yhtä mieltä tästä? Eli ensimmäinen aihe. Adaptaatio. Adaptaatio. Ja tää nyt on hirveän vaikea sana monelle taas ja menee yli hilseen, mutta Harjoitteluun adaptaatiota. kyllä, harjoittelun adaptaatiota. Se tarkoittaa periaatteessa niinku tottumista johonkin, niin. eli adaptoitua johonkin. Eli adaptoitua johonkin, eli tottua johonkin. Eli Totuta siihen harjoitteluun. joo, esimerkiksi jos nyt otetaan vaikka juoksija esimerkki taas, että sä juokset 5 kilometrin lenkiä ja sä toistat sitä tarpeeksi pitkään, niin aluksi se 5 kilometriä on tuntunut hirveän pitkältä, mutta sitä on vähän aikaa tehnyt, niin se onkin aika lyhyt matka sen jälkeen, kun siihen on adaptoitunut siihen harjoitteluun silleen, että jaksaa juosta se 5 kilometriä hyvin. Juoksee sen nopeammin ja ei niinku yski keuhkoisen pihaa heti sen jälkeen. Joo. Ja Eli sitten tulee helpompaa, koska siihen on adaptoitunut. nyt se on ainakin toistettu. Sana adaptaatio oli tässä jo 20 kertaa. Niin. Mutta siis yleensähän jengillä on tässä mielipiteenä se, että lihas ei saa tottua mihinkään. Joo, eli yleisen harjoittelussa on se, että aina pitää olla joku uusi juttu tai aina pitää saada niinku... Monet niinku pelkää sitä just, että adaptoidutaan siihen, mutta oikeasti se kehityksen tarkoitus on se, että haetaan sitä adaptaatioa sillä. Eli meidän ykköstavoite kuntosalilla on se, että kun me tehdään jotain tiettyä asiaa siellä, niin me totutaan siihen. Ja se adaptaatio ei tapahdu viikossa. Siihen menee aika monta viikkoa. Eli se on meidän tavoite. Tavoite ei ole yllättää sitä lihasta tai... tavoite on siis, että se lihas tottuu siihen, mitä te teette. Se, että se lihas pitää aina tuhota tai sille pitää keksiä joku uusi juttu, niin ne ei niinku pidä paikkaansa. Vaan se on nimenomaan päinvastoin. Teidän tarkoitus on tottua siihen harjoitteluun, mitä te teette tällä hetkellä. Silloin te kehitytte parhaiten. Mut nyt tähän ei saa sit käsittää sitäkään väärin, että tehtäisiin niin samoilla 10 kilon kromisilla käsipainoa hauista loppuikänsä. Et ensin totutaan siihen ja sitten tehdään sitä samaa koko ikänsä. Kyllä, eli nyt suurin osa tarttuu tähän. Mutta lihaskasvu on sitä, että se lihas yrittää adaptoitua siihen uuteen ärsykkeeseen aina. Tai siihen kun annetaan vastusharjoittelulla se tarpeellinen ärsyke sille ja sitten se yrittää adaptoitua siihen. Ja sen adaptaation kautta saada lihaskasvua. Ja se uusi ärsyke, niin sen ei tarvitse just olla se mikä, että vaihdetaan hakista etukyykkyä ja etukyykkystä prässiä ja niin edelleen. Vaan se voi olla se, että sä saat vaikka pari toistoa lisää joka viikko. Tai lisäät sinne yhden sarjan tai tällaisia. Tai se 2,5 kiloa lisäys per viikko tai jotain tällaisia. Että se ei ole oikeasti sitä, että sä vaihtelet sen sun treeniohjelmassa vaikka kokonaan. Nyt seuraavaksi mennään sitten siihen, että miten se kehitys sitten tapahtuu. Eli miten se lihaskasvu saataisiin aikaiseksi. Nyt kun ollaan esimerkiksi totuttu siihen, että te olette tehnyt 3 kertaa viikossa sitä rintaa, vaikka 3 sarjaa per päivä, eli 9 sarjaa yhteensä, ja sitten se ei aiheuta teille enää kehitystä. Ja mitä teidän pitää seuraavaksi tehdä? Kannattaa varmaan ylikuormittaa sitä. Kyllä, eli ylikuormitus on seuraava sana. Tää on vähän tämmönen laaja sana ehkä. Hatara termi. Se mitä yritämme tuoda esiin tässä on se, että jos te olette tottunut siihen, että teette 9 sarjaa rintaa viikossa, niin seuraavasti teidän ehkä kannattaa ottaa, että teette 10 sarjaa sitä rintaa viikossa. Silloin teillä on taas uusi pykälä, mihin teidän rintalihakset ja keho joutuu adaptoitumaan. Ja kun te saavutatte sen adaptaation, niin te olette taas kehittyneet. Ja sitten kun useamman kuukauden päästä se 10 sarjaa ei enää riitä, niin sitten laitatte 11 sarjaa. Ja niin kuin mä äsken jo sanoin, niin se ylikuormituksen antamiseen, niin siihen on monta keinoa, just, että lisää joko toistoi, sarjoi, painoa. Voi ehkä sitä niin kuin training densitykin yrittää, eli saadaan tehtyä enemmän työtä siihen samaan aikaan tai vähempäänkin aikaan. Aloittelijoillahan toimii ihan se, että lisätään vaan kuormaa tankoon, jolloin te ylikuormitatte sitä lihasta koko aika. Mutta vähänkin niin kuin kokeneemmilla treenaajilla, niin kannattaa ehkä vähän katsoa sitä sarjamäärää ja mahdollisesti, jos se ei aiheuta haluttua adaptaatiota, se nykyinen harjoittelu, niin lisätä niitä sarjoja sinne. Se on monesti vähän kokeneemmalle harjoittelijalle fiksuin tapa aiheuttaa sitä ylikuormitusta. Ja ylipäätään sitä volyymia kasvattaa, niin kun ei kokenut harjoittelija enää pysty lisäämään vaan 2,5 kiloa joka viikko,
muutenhan säkin penkkaisit jo 250 ainakin. Niin, eli tästä tulee se, mitä moni kysyy, että miten kannattaisi, kun ei enää saa kuormaa lisättyä tankoa tai mikä se sitten onkaan se ongelma yleensä niin miten sitten lähtee tekemään sitä progressiota, niin se on sen volyymin kautta. Te tarvitsette tietyn määrän volyymia, että pystytte kasvattamaan ensinnäkin sitä voimaa esimerkiksi siitä penkissä. Että jos te olette tehneet 2 sarjaa penkkiä viikossa, te olette päässyt hyvään sarjapainoon ja sitten ette enää pääsekään eteenpäin, niin teillä on liian pieni volyymi siihen, että teidän kehon tarvitsisi adaptoitua mihinkään suurempaan. Eli oli se tavoite sitten lihasmassan kasvu tai voiman kasvu, niin teidän pitää lisätä sitä volyymia sinne, jotta te saavutatte, kumpi sitten on tavoitteena, vähän eri tyylinen lähestymistapa niihin, mutta volyymi. Se on ylikuormituksen tavoite. Kuormittaa sitä kehoa enemmän, mihin se on tottunut, jolloin keho joutuu adaptoitumaan. Nyt kun me ollaan puhuttu tästä adaptaatiosta ja ylikuormittamisesta, niin periaatteessa näillä kummallakaan ei ole enää mitään väliä, jos te ette palaudu siitä harjoittelusta. Jengihän nyt innostui tästä ylikuormittamisesta. Vittu ylikuormitetaan ihan Joo, eli nyt ne rupeaa laittaa niitä sarjoja sinne lisää ja toistoja lisää ja kuormaa lisää ja nyt ylikuormitetaan hemmetesti. Sitä jatkuu muutama viikko, jonka jälkeen te ette enää pysty siihen, koska te olette niin ylikuormittuneita. Eli tää on tämmönen oravan pyörä vähän niinku. Te ylikuormitatte, sen jälkeen teidän pitää palautua, jonka jälkeen te pystytte ylikuormittamaan taas vähän lisää. Eli tää nyt menee tähän blokkiajatteluun, että aika semmonen normaali, tää nyt on taas hirveän laaja, mutta sanotaan jos se on vaikka 4-12 viikkoa. Mitä me vedettiin viimeksi se blogin pituudeksi? Se on joku 6-8 viikkoa. Niin, tai 4-12 me taidettiin kirjoittaa sinne tauluun. Se nyt riippuu ihan yksilöllisistä ominaisuuksista. Kyllä. Eli siitä miten treenataan ylipäätään. Eli semmoinen aloittelija, joka lisää pikkuhiljaa kuormaa tankoon, niin sen tarvii aika paljon harvemmin keventää. Mutta sitten kun on vähän kokeneempi harjoittelija, joka lisää sinne volyymia ja siinä tapahtuu sitä volyymin ylikuormitusta, millä te saatte sitä lihaskasvua aikaan, niin se kevennys tulee yleensä huomattavasti aikaisemmin ja semmoinen 12 viikkoa on ihan mahdotonta, jos teillä on riittävä määrä volyymiä, että pystytte ylipäänsä kasvamaan sillä. Eli sanotaan 4-6 viikkoa varmaan tuommoiselle keskivertoreenaajalle semmoinen aika sopiva aika. Toki kattokaa video, missä me puhutaan treenatko liian kovaa. Jos näitä merkkejä tapahtuu, niin silloin se tarkoittaa, että teidän pitäisi keventää. Onko se sama video, missä puhutaan single ja dual factorista? Ei, se on sitten treenaatko oikeasti kovaa. Kattokaa sekin video. Eli adaptoitukaa, ylikuormittakaa, palautukaa, ylikuormittakaa, adaptoitukaa, palautukaa. Ja nythän meillä ei ole mitään valkotaulua tässä enää, mutta se pitäisi olla se niinku suora nouseva koko aika. Mä voin piirtää tähän semmoisen. Eli se tavallaan ylikuormitus, palautuminen, ylikuormitus, palautuminen. Et siinä ylikuormituksessa saa aina vähän se suorituskyky laskea sinne. Ja kyllä. Tää on tosiaan käyty hirveän tarkasti läpi siinä videolla, treenaatko oikeasti kovaa. Eli siellä on tää overreaching ja dual factor malli. Eli jos nyt tästä heräsi mielenkiinto lisää, niin kattokaa se video. Se on tossa varmaan 10 videoita taaksepäin. Ei ehkä ihan niin paljon, mutta kumminkin muutama kuukauden vanha video. Käykää se tsekkaamassa. Nyt kun me puhuttiin tästä ylikuormittamisesta ja ylipäänsä siitä kehittymisestä, niin periaatteessa jokaiselle lihakselle täytyy saada riittävä määrä kuormitusta, jotta se kasvaa tai vahvistuu. Ja tämähän on periaatteessa kaikilla ihan erilainen, että jollekin 10 sarjaa rintaa viikossa on riittävä määrä ja jollakin se on ylläpitomäärä sille lihakselle. Jotkut taas vaatii vaikka 20 sarjaa hyvää turia. Eli jossain tutkimuksessa, jos on laitettu tekemään treenaamaton ihminen, mä en muista tarkkaan, että nämä nyt ihan heitetty hatusta, mutta vaikka 10 sarjaa, niin osa on kasvattanut sillä voimaa 200% ja osa on vähentänyt sillä voimatasojaan, mikä on ihan uskomatonta, mutta se taas, nämä kertoo siitä, että jokaisella on niin kuin erilaiset ne palautumiskyvyt ja se tarve sille volyymille, että se lihas kasvaa tai kehittyy. Sama kuin jossain testattiin tätä niin kuin korkean intensiteetin treeniohjelmia, me tehtiin vain yhtä kovaa sarjaa, niin jotkut vaan sai ylläpidetty tai tyyli voimatkin lähti, mutta taas jotkut kehittyi sillä oikeasti ihan jumalattomasti. Niin se on ihan niin kuin yksilöllinen juttu siitä, että mikä riittää ja mikä toimii itsellä. Esimerkiksi meillä on aika hirveä ero siinä niin kuin volyymissa, millä me saadaan kehitystä aikaiseksi. No, mähän en saa kehitystä aikaiseksi, mutta niin. Niin, mä oon niin saanut tosi pienelläkin volyymilla kehitystä aikaiseksi. Et mä oon päässyt niin kuin hirveän pitkälle tyyliin jollain, että jos mä teen rintaa 2 sarjaa viikossa, niin se mulla niin kuin kasvoi sillä. Millä suurimmalla osalla se rinta todennäköisesti pienenisi.
Mutta sitten taas joku toinen lihasryhmä, esimerkiksi mulla kädet, niin mä teen 10 sarjaa, 15 sarjaa, niin siellä ei oikeastaan tapahdu mitään vielä, vaan se pitää olla lähemmäs 20 sarjaa, että mä saan jonkunnäköistä kehitystä sinne aikaiseksi. Tässä löytyy semmoiset termit, mitä muun muassa Mike Israatel tuo hirveän paljon esiin. Siellä on MRV ja MEV. Ei me voi selitetä niitä tässä. Se on uusi video. Me tehdään tästä toinen video. Kiitos. Kiitos. Ei puhuta enää niistä. Ei puhuta tästä enää. Sitä lihasta ei tarvitse tuhota. Tästä on nyt uusimmassa MAS tämmöisessä julkaisussa, missä on alan arvostetuimpia valmentajia ja tutkijoita. Eli siinä on Helms ja oliko siinä Easter Qualls ja Jordos. Joo, niin, no, kuitenkin näitä. Kumminkin nimiä, joihin sanotaan kannattaa luottaa. Joo, ja törmää, jos lukee yhtään näitä aiheeseen liittyviä juttuja. Niin muun muassa tämmönen, että lihasvauriolla, mitä se harjoituksessa aiheutetaan, niin sillä ei ole mitään korrelaatioita lihaskasvun kanssa. Eli tästä päästään vielä siihen, että teidän ei tarvitse tuhota sitä lihasta, että se kasvaa. Sillä ei ole mitään tekemistä sen kanssa. Toki se on yksi lihaskasvun mekanismeista, mutta tästäkin on ollut nyt hieman keskustelua, että onko se lihasvaurio jopa haitallinen sille, koska te puratte siellä silloin sitä proteiinimassaa, jolloin teidän tavoitehan on lisätä sitä, eikä purkaa sitä. Ja tämä kaikista vanhin uskomus on se, että rikotaan se lihas ja sitten se kasvaa vahvempana takas, mutta nyt nykytieteen valossa niin se ei ole missään nimessä tarpeellista. Ja se voi olla jopa, että se ei ole suotavaa. Me ei nyt voida sanoa kumpaan suuntaan se tällä hetkellä menee, odotellaan vuosi eteenpäin ja kerrotaan sitten lisää. Mutta siitä oli kans siinä massissa, että voimantuotto heikkenee jopa siinä, kun tulee sitä muscle damagea. Kyllä, eli jos teidän voimantuotto heikkenee, kun te teette sitä lihasvaurioita, niin te ette pysty ylikuormittamaan sitä lihasta, joka sen takia vaikuttaa negatiivisella tavalla siihen lihaskasvuun. Jos otetaan taas miettiä jonkun frekvenssin kannalta, mikä nykytieteen valossa taas on aika ratkaisevakin tekijä siihen, Kyllä. niin sit jos sä tuhoat sitä lihasta ja sun voimantuotto heikkenee, niin miten esimerkiksi sun volyymin käy sit loppupeleissä. Kyllä. Ja niin. se, että mahdollistuu, onko se sun frekvenssi ylipäätään mahdollinen siinä vaiheessa, jos sä tuhoat sitä joka kerta. Ja tästä oli frekvenssivideo sitten. Mutta tää tällä erää. Kiitos kun olitte mukana ja kiitos kaikille uusille tilaajille ja vanhoille erityisesti, ketkä olette olleet mukana pidemmän aikaa. Laittakaa palautetta, kommenttia, meiltä tulee video lisää kyllä. Jes, kiitos, moi!